sitten siitä jatketaan tavoite vitosta kohti. Elikkä ei mitään muulle stoppaa vieläkään. Sinisen liike. Punainen, levittäkää tuohon oikealle puolelle northeast. Suunta 330 kivien takana, niin vihollisen partio. Hyvä ilmatkävi. Vihollisen ryhmä liikkuu southwest suuntaan. Katsi. Se on omaa niinku tuolla meidän seuraavalla tavoitteella. Jos saatte KK paikka, niin tuli alustuvas. Näet sen ne Akachi? En näe, osta vielä. 200 metriä, niin se osoittaa sua nyt. Ihan. Tuolta josta ampuvat. Tuli se Sakachi, sieltä tulee omia takaisin tuli linja. Se Nordissa vihollista ampuu tähän ikävästä kahden suuntaan, tai on taaksepäin. Sinne saa tietää.